Joo, tässä taas. Nähtävästi hallituskriisi vältetty, ainakin vähäksi aikaa sinänsä. Mutta niin kuin nähtävästi näyttää siltä, niin ei ne lähde kaatamaan hallitusta sinänsä. Nähtävästi keskustalla ja vihreillä on kai liikaa menettämistä sinänsä. Ja ne luomuvitonen hallituksemme teki sen teatteriesityksensä sinänsä ja keskusteluista kävelty pois ja niin päin, mutta saatiin ratkaisuaikaa sinänsä, että ja keskustelu jatkuisi kansanedustajien kysymyksillä tällä kyselytunnilla sinänsä. Voin arvioida aika pitkälle, miten siinä menee. Hallitus pitää rivisä jossain määrin koossa ja oppositio haukkuu sinänsä, mutta mitä ei niin kuin tapahtunut. Ainakin perinteisessä jutussa yritetään öljystä pois ja eteenpäin sinänsä. Veronmaksajilta kuulemma kiitosta, ainakin Veronmaksajien keskusliikko pitää myönteisenä. Ja työperäiseen maahanmuuttoon pikakaista. Saa nähdä, miten toimii sinänsä. Ja kai maastapoistumisvero, mutta mä käsittelen sitä myöhemmin, kun vähän lisää tietoa tulee. Eli tämä oli se esitys, mitä tehtiin. Ja hallitus pystyy tällä tavalla saamaan mukavia päätöksiä aikaa, koska velkaa saa miinuskorolla. Tämä on tämä tilanne, missä ollaan. Hallitus pystyy tekemään päätöksiä, koska se ei joudu leikkaamaan sillä tavalla mistään. Se pystyy ottamaan velkaa. Eli tämä viisikko on tyytyväinen. Saatiin budjettiesitys aikaa. Loppusumma 64,8 miljardia. 64,8 miljardia. Se on mukava rahasumma. Ja alijäämä on 6,9 miljardia euroa. Joo, eli se on 200 miljoonaa enemmän kuin aiempi budjettiehdotus. Eli alijäämä hallitus ottaa velkaa vaan kasvaa. Sähän tuliko poliisille yhtään sinänsä. Joo. Eli tämä on se tilanne, missä me ollaan. Ja nähtävästi hallitus pystyy tähän, koska se pystyy rahoittamaan kaiken velalla. Sellaiset päätökset, jos se joutuisi tekemään, jotka maksaisi sille oikeasti äänestäjiä ja suosiota, se pystyy lykkäämään velkarahaa. Ja tähän pätee yleisestikin Euroopassa EKP, Euroopan keskuspankki laittaa vain velkaa eteenpäin. Ja velkapapereita ja muita ostellaan ja se pitää korot alhaalla. Eli niistä veloista ei joudu oikeasti maksamaan mitään. Se on jopa miinuskorolla, niin kuin sanansa. Ja tällä tavalla hallituksemme pysyy pystyssä. Rahaa saa ja rahalla voi ostaa kaiken, no, ikävän pois sinänsä. Ainakin hetkeksi aikaa. Ja tässähän on pidempi tilanne, mikä mä oon puhunut yleisesti. Velka, joka tulee, ei sitä ikinä makseta pois. Varsinkin meidän nykyisillä hallituksilla, joka vasemmisto ja muita, sillähän on se näkemys, että valtion velalla ei ole väliä, joten sitä voi ottaa lisää. Inflaatiolla se painetaan pois. Se oli vaan tavallisia ihmisiä, jotka yrittää säästää ja sitten menettää kaiken. Ehkä oikeasti kannattaa ruveta siirtämään johon, jotkuhan sanoo kultaa, hopeaa, metallit tai ne kryptot. Siitähän on isoa väittelyä. Tai sitten nekin sitten sotkuu sinänsä ja niistä käyty. Älkää ottako finanssineuvoja minulta. Sen mä tiedän ainakaan, että hallitus ei ainakaan auta. Mutta niillä on asiantuntijat, jotka kannattaa ikuista velkaa ja niin päin pois. Ja tässähän on, niin kuin jotkut sanoo, että isomman vastuun velasta on se niin kuin, no, keskiluokka. Rikkaat saa aina rahansa turvaa. Ja vasemmisto tietää, että ehkä ei sen kannattajat maksa näitä tämän sinänsä. Tai en mä tiedä, että maksaako kenenkään. Kaikki me maksamme sitä inflaatiota. Se on se tässä se tilanne. Ja täytyy tietyllä tavalla antaa tunnustusta meidän poliitikoille. Ne ainakin menee eteenpäin vakaamuksensa voimalla. Niin kuin on tehnyt, vasemmisto ei usko valtionvelkaa tai ei ole huolissaan sitä. Keskustassakin äänestäjistä vaan alle puolet on huolissaan valtionvelasta, niin kuin tein. Joten tällä voidaan jatkaa. Eli tämä on kansan tahto. Velalla ei ole väliä, rahaa saa
Joten siitä painetaan enemmän vaan. Ei, sehän niistä pikavippeistä ja muistakin tulee. Mitä isot edellä sen pienet perässä. Tosin pienet voi lopulta joutua maksamaan aika rajusti. Tässä kaikki. Jatko.